No niin, tässä oli nyt tarkoituksena vähän kokkailla ja tässä on vähän lihoja ja jauhelihaa ja pekonia, sipulia ja idea on se, että mulla on tässä tämmönen kiva leivä, minkä mä ostin kaupasta, joka on sitten sen paistaa, niin se tulee hyvää, niin mä ajattelin, että sinne vähän pistää erinäköistä lihaa sisään ja sitten sen jälkeen paistelee ton leivän mukavan rapeeksi. Ja tässä on nyt sitten aineksina sipulia, sitten on jotain vähän satunnaista uunimakkaraa, pekonia 3 pakettia, se on nyt aika vähän, mutta mennään tällä kevyellä linjalla ja 2 pakettia jauhelihaa ja jotain satunnaista juustoa ja satunnainen pastakastike. Katsotaan nyt mitä näistä tulee. Tässä on nyt sitten nämä pekonit laitettu valmiiksi. Tossa uunimakkara, kun on mielikuvituksesti kääritty juustoa sisälle, se vähän pilkottaa sieltä ja sitten on kääritty pekonia ympärille ja sitten tässä on tämmönen nätti pekonimatto ja sitten pari tällaista sosiaalisesti vammautuneempaa pekonia, jotka ei mahtunut tuohon mukaan, koska oli vähän rumia ja rasvasia. Ja ne on nyt sitten menossa uuniin. Luultavasti vähän pidemmäksi aikaa ehkä noi makkarat ja sitten nämä pekonit olkoon sen mitä on 10 minuuttia. Käännetään puolessa välissä. No niin, nyt me pitää katsoa nämä possut täältä uunista ulos ja tästä leviää huusolliin tämmönen aivan taivaallinen pekonin kärjä. Laitetaan tohon sivuun odottelemaan vuoron, kun pääsee kohta muun osia. Siinä on nyt nätisti tommonen pekonilevy ja pari tollaista sosiaalivammapekonia ja pari uunimakkaraa pekoniin käärittyä juustorapäitä. Seuraavaksi sitten nämä jauhelihat. Tässä on pannu lämpimänä ja laitetaan mielikuvitettomasti pannulle paistumaan nää. Tässä on 800 grammaa, 2 tällaista 200 gramman pakettia, 400 gramman pakettia. Sinne niin tirisemään ja tuossa nyt sitten nätisti jauhelijat paistamassa, niin otetaan täältä vähän sipulia, ei lyödä tohon hellalle. Sipuli on tuossa kilon verran. Matkitään se tonne sekaan, niin saadaan vähän kuulotettua. Seuratkaa kättä työssään. Sinne menee sipulia. Kaadetaan vielä vähän tosta kiposta. Nää on aika liian pieniä nää pannut. Tässä on niinku vaikka kuinka paljon hyvää sipulia ja siltikään ei sinne saa mahtumaan sitten. Vähän tonne sekasin toivotaan, niin tää ei hirveästi tästä yli mene. Joo, siinä on kivasti. Sitten vielä vähän omatekoisia mausteita, tai ei omatekoisia, vaan täällä sellainen oman maun mukaan lyödään tosta vähän tollasta. Sopivasti sekoitellaan siitä. Sitten otetaan täällä toinen. Ei tommonen isompi purkki. Lyödään sinne vaan noin. Onko täällä muuta kivaa? Ei. Joo, noin on hyvä ja sitten paistellaan tässä tää sipuli ja jauhe. Sitten vielä näin lopuksi, että se olisi hirveän kuivaa, niin lyödään sinne tämmönen random pastakastike sekaan vähän tuomaan kosteutta ja ilosta väriä. Noin suurimmat siitä. Vähän sekoitellaan tänne. Tässä on ehkä vähän jauhe, vähän kastiketta, jauhelihaa ja sipulia kohden, mutta sipuli on se pääasia. Noin, ja tässä vielä rupeaa sitten olemaan tää jauheliipasipuli hetki kesken. Nyt saatana puhelin soi. Nyt ollaan sitten tässä viimeisessä vaiheessa ja meillä on tässä tää meidän leipä ja siinä on leikattu tämmönen aukko sisälle ja sitten vaan ruvetaan täyttämään täältä. Lyödään ensin pohjalle kerrasta tätä jauhelihasipulimättöä. Sinne niin siinä on nätti pohjustus ja sen jälkeen nää pekoniuunimakkarat. Tohon noin sisälle. Vähän änkemällä. Noin, hyvin mahtuu sinne. Tuo tilava leipä. Ja sitten vaan loppu täyteen tätä jauheliha sipulimättöä. Sitten on ainakin riittävästi, sitä voitte vedetä muutenkin. Ja tää on tää yhdellä kerralla kokkailu aina vähän tällaista
tein touhua. Tää vähän kattoo, että tavarat ei lähde sen mukaan mitä heiluu ja miten menee, mutta hyvin on ennenkin selvitty. Tosta noin kivan täyteen ja sitten täältä näin otetaan tää meidän pekoni, ei kun itse asiassa nyt ei tehdäkään noin vaan. Sitten otetaan tää emmentaalijuusto ja lämmäällään sitä tohon päälle hyvät kerrokset. Tää on vähän niinku pizzaa tekis, mutta kädet ei oo yhtä karvaset kuin alan ammattilaisilla. Tähän väliin voikin kertoa hyvän vitsi, että jos joku ei vielä tiennyt miksi turkkilaiset ei pärjää tuossa jalkapallossa, niin siinä on se, että aina kun ne saa kulman, niin ne perustaa siihen pizzeriaan. Tälle kuuluu siis nauraa. Ja sitten tosta tommonen nätti pekonikate sillä. Ja noin 2 yksinäistä tohon ristiksi päälle, koska X merkkaa aarteen paikkaa. Laitetaan vielä vähän juustoa tuohon. Pussi meinaa jäädä käteen, niin siitä huoroli pussi. Lähtee nämä ylimääräiset juustot pois ja sitten saankin tää koko setti valmiina uunia varten. Ja nyt siis tässä tää valmis leipä 10 minuutiksi 175 asteeseen uuniin kypsymään. Noin ja sitten odotetaan. No niin, ja nyt meillä on sitten täällä kypsää, ja täällä ihan kaverikin päätin ihasteleen tätä taideteosta ja voilà. Mitkä on kaverin kommentit tähän? Iso. Mä haluan kanssa. Siinä on tämmönen kiva täytetty leipä, pari uunimakkaraa, juustoa, pekonia ja muuta. Tällä yhden iltapäivän selviää. Voi tehdä se toisen aamupalaksi. No niin, ja tässä on nyt sitten leipä valmiina ja katsotaan vähän miltä se näyttää sisältä. Leikataan tosta vähän veitsellä. Rasva ainakin lotisee ihanasti. Saatte vähän kuvaa tästä vähän mitä tästä leivästäkin. Niin. Leipä oli uunissa, niin siinä on nyt aivan loistavan rapea pinta. Ja siitä on poikki ja sen näköinen. Siellä on makkarat ja siellä on jauhelia, sössöä ja siellä on pekonia ja leipä. Täällä nyt yhden ilman selviää, se on tämmönen. Sen loppuun, ettei nyt ihan liian vakava ruokatouhu täältä menisi. Mä voin kertoa tällaisen lyhyen vitsin. Tossa oli totta kai maitoa juodaan tän kanssa. Toi mies meni kauppaan ja kysyi sieltä myyjältä, että onko teillä maitoa täällä kaupassa ollenkaan? Myyjä sitten vastasi siihen, että ei, jos se on nyt päässyt loppuun. Mies oli sitten sillä, no ei se mitään, mä oon mopolla.